Joo, tässä ajellaan Pirkkalassa Leppäniiden tie. Hyvin mukava olla siellä paikka ja taas mä oon nyt rahti. Epämääräinen aarrepiha, missä näkyy kaikenlaista katepillaria ja sisukin sieltä pilikistä. Vähän tiemmekä loppu, että pääsitte takaisin asuun. Tulojäljistä näkki, niin edes mikä tätä leppettä on suurta laitettu. Jos olisi enemmän lunta ja aura-uraa, niin voisi olla aika pihilää tämä niistä vai ei. Ja löytäisikö tuo ojaanko? On tässä varmaan joku koittanut upottaa, kun tuohon on ajettu kiveen. Karsikkaa niitä puita vähän sitä ylempää. Onneksi tää sen tää vähän levitetty ne. Tästä. Mahtuu jopa. Justiis. Metrin pidemmällä autolla olisi aika tiukka. Sitten se on mäntä vaan takaisin tulosuuntaan. Entä vissiin koko rehtiä. Tällainen pätkä tälle. Oh.